Dudis räpyttää morea. Nytten alkaa sitten taas kerran uusi läpipelu, että kyllähän näitä riittää vielä ilmeisesti täällä hyllyssä. Se olisi Pikmin kakkosen paikka. Ja se alkaa pikkuhiljaa tuntumaan siltä, että tulee tehty niistä kaikista peleistä, mistä tehtiin silloin vanhoina hyvin aikoina se pelikatsaus, niin Vesperiasta on jo, Mirror's Edgeistä on jo, nyt sitten tulee tästä, seuraavaksi on Fire Emblem ja Pokemon Rumble, niin sitä alkaa olla vähän niinku kaikki kasas. Mut joo, laitetaan peli käyntiin. En omista Pikmin ykköstä, koska se on vähän suppeempi ja en menetänyt juonessa mitään, kun vetäsin suoraan kakkosen. Laitetaan tänne uusi talletus. Tästä lähdetään. Aivan tässä ei ollut mitään ultimate äänenäyttelyä, joten mä voin puhua tilalle, elikkä... Noniin, mitä tässä käytetään läpi tämä juoni, elikkä... Tuo Captain Olimar on töissä tommosessa hiton random yhtiössä, ja sitten yhtäkkiä joku meteoriitti osui siihen kiskoontuu tuonne maapallolle, ja sitten se sai kasattua sen laivan, kun se meni paskaksi, että sai samalla tuotu sieltä arvokkaita juttuja. Ja sitten toi meni konkkaan toi hiton firma. Tää on aika megatiivistetty versio. Eli ykkösessä se lentelee täällä avaruudessa, sitten siellä pamahtaa meteoriitti, sen pitää kasaa se sen laiva siinä ykkösessä, ja se lähtee pois sieltä niinku ehjänä, ja silloin on 30 päivää aikaa, tai sit loppuu happi. Niin nyt tässä tää Hokotate Fright, tai Freigert, niin on menossa konkkaan, niin kohta ette selviääkin, että minkä takia me lähdetään takas kohta tänne maapallolle. Siellä näkyy toi firman johtaja, toi iso kaveri. Tää onkin silleen ihan hauskaa, että mä voin puhua näiden kutskeneen aikaan, kun... No... Koska... ei ole mikään ultimate äänenäyttely. Elikkä hienoa, kun selvisit takaisin. Mutta tää on vähän paska homma. Ja siis, joo. Sinne meni komppani, joo. Yhtiö. Ja ton Luin piti viedä jotain ihmeen porkkanoita johonkin mestään, ne oli ihan hito arvokkaita, niin sitten kuulemma jotkut avaruuspuput hyökkäs sen kimppuun ja vetäis ne porkkanat, vaikka ilmeisestikin toi Luin vetäis ne yksinä. Ja toi Luin on siis toi sinihanskanen päärynän pääkaveri. Ja nyt lähti lunastukseen tää Olimarin laivakin, sinne meni. Tai avaruusalus. SS Dolphin lähti myyntiin. Ja meidän loppulaina on ihan saatanasti. Meillä 10 000 on tässä maailmassa ihan älyttömästi rahaa. Tää on yks tämmönen pullon korkki, minkä Olimar toi tuolta maapallolta. Matkamuisto. Tää tuijot jotenkin älyttömän jäätävästi. Are, kyhny, massi, fyrkka. Blä, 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 blä. Mikä toi meidän kone imassa ja arvioit kuinka paljon, että mikä arvonen se on. Se on 100 arvonen. Se on yli vuoden palkka. Joo, elikkä kyllä niillä onkin aika eeppinen velka tällä hetkellä. Ja nyt tää hieman pomo käskee Louin ja Olimarin hakemaan lisää kyyhnyä. Vaikka nähän vois oikeesti vaan eroa tosta firmasta, että hakee ihan törkeästi kyyhnyä täältä avaruudesta. On muuten ihan jäätävän hyvässä kunnossa toi noitten masina. Sinne meni! Ai tuollakin täältä suunnasta. Ja mikäli ette ole pelannut Pikmineitä aikaisemmin, niin tässä näette sitten kohta, että minkälainen peli on kyseessä. No, mikäli katsotte koko läpipeluun, niin mikä sen parempi? Valley of... jotain... re jotain settiä. Meni jo kivasti ohi. Ja paottelen noita ihmeen mustia läikkiä, mitä näkyy tuossa ruudussa, kun mun Wii on... menossa varmaan paskaksi. Jotain hiton likaa tuolla sisällä, sille ei voi... oikein tehdä mitään, ellei jos saisi uutta jotain lukupäätä tonne ja se maksaa saman verran kuin uusi Wii.
ja mä enää jaksa uutta Wiita ostaa. Eikä mulla olisi massia. Ei tullut räjähdyslaskua. Laskeskellaan. Louis hävisi. Se katosi tuolta meisselikuopasta. Ja hän on ilmeisesti vaarassa. Sinun täytyy etsiä Louis ennen kuin hän jäätyy täällä kylmällä planeetalla. Odotappas vähän. Hei. Mähinää. No niin. Elikkä siellä on pikmineitä, jolla on tappelu tommosen leppäkertun näköisen kaverin kanssa. Pitää osoittaa tonne ja painaa B:tä, niin tää kutsuu pillillä. Noi. Ja mun mielestä tää toimii Wiillä ihan mielettömän hyvin tää peli. No niin. Koska tää on ollut alun perin GameCubein peli, mutta mä pelaan tätä Wiillä. Koska mä en omista se GameCube-versio. Koska tää liiketunnistus itse asiassa jopa toimii tosi hyvin tässä. Pikmin onkin yhtäkkiä meidän puolella. Ja ne muistaa meidät, koska silloin Pikmin ykkösessä me ekan kerran nähtiin noita, niin ilmeisestikin jostain syystä noin jotkut pikminit on jäänyt henkiin siltä, kun ne nyt ei välttämättä elä mitenkään hirveän kauan, kun ne voi tappaa vaikka heti. Elikkä nyt ruvetaan heittelemään pikmineitä. Ja meitään ton niskaa, kun se kuolee yhdestä siitä. Sinne meni! Sitten keskitään niitten viedä toi ruumis. Kyllä. Nää ottaa kuolleen tommosen eläimen ruumiin tosta. Blää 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 blää. Tää nyt on vähän tämmönen infojakso tai aika, mutta ei voi mitään. Kauan tätä on edes mennyt. Ei oo kauan mennyt. Elikkä nyt saatiin yhteys Louisiin. Kun painetaan miinusta, niin vaihtuu toi ohjattava hahmo. Missähän kondiksessa hän on? No, noika kantaa tota ukkoa. Itse asiassa mihin helvettiin ne kantaa sitä? Katsotaas mitä tää Louis osaa. Se näkää lässähtänyt tuon maahan. Terve vaan! Ja ilmeisesti näet olevan kunnossa. Ja pääsetkö meidän luokse? Me kyllä ohjastetaan. No joo, no. Ylläri. Jos me ohjastetaan, niin kyllä se varmaan sitten löytää. Mitä täältä tapahtuu? Ai, tässä on kartta. Ja täällä ei näyttäisi ekana päivän olevan aikaa. Kun muina päivinä sitten, kun täällä menee, niin täällä on aikaraja. Et niin kun siinä ekassa pelissä oli 30 päivää aikaa ja se tulee game over, jos se ei onnistu. Mut tässä on, että sä voit vetää sitä niin monta päivää kuin huvittaa, mut kuitenkin tässä on aikaraja, että sitten kun tulee yö, niin tänne tulee monstereita ja sit täällä ei enää saa olla. Ja täällä on sipuli, elikkä tollanen punainen sipuli. Ja sieltä sitten, joo, hyvin selitetty, elikkä tommonen punainen sipuli. Eli tommonen pikminien alus, tai en mä tiedä, no kai tuo on periaatteessa tommonen pikmin ufo. Mut siellä kasvaa pikmineitä. Eli tommonen banomobiili. Elikkä painetaan aata, niin kiskastaan se tuolta maan alta. No niin. Terve vaan. Ossi! Se on sen nimi. Nää vois olla periaatteessa hauska nimeä kaikki, mutta mä keksin sen kaikille nimiä ja mitä sitten syötyis. Joo. Blää, blää. Aha, tää niinku haluis syödä ton pikminin. Aha. Joo. Ei näet niin pelottavan näköisiä oo. Terve vaan. Aivan luulet, että lähtee takaisin taas juoksemaan. Kiputetaan tommonen ihmeen kolikko tuolta. Kerätään täältä ihan rauhassa ekaan päivään. Käskitäis tuonne tuohon. Ja kerätään ihan rauhassa täältä ihan hitosti ukkoja tälle ekaan päivään, kun on loputon aikaraja. Tässä onkin vissiin tarkoitus, että vielä kerää näitä ukkoja. Ja tommonen yhden kolikon, tai tollanen ihmeen kolikko poletti juttu. Niin jos sä viet sellaisen saman värisen, elikkä nyt meillä on punaisia kolikoita, niin me kiskastaan se tonne ufoon, niin se tekee kaksi punaista pikminiä.
Mutta jos esimerkiksi, joo, jos pohjelijärjestähän tulee muunkin värisiä pikminejä, niin jos jonkun muun värinen pikmin veisi tuollaisen punaisen, niin silloin sit tulee vaan yksi. Et sit taitaa tulla niinku vissiin just tuplat. Silloin kun tällainen oikein värinen vie. Joka on ihan mukava bonus. Nyt kerätään huimasti näitä. Ja mikäli kurkkasitte, tai vaikka ette kurkannut E3 tänä vuonna, niin kerrottiin, että toi Pikmin 3 tulee Wii Ulle. Ja se on tällä hetkellä se peli, minkä mä sille haluaisin. Mutta mä en pelkän Pikmin 3 takia ajo hommaa Wii Uta. Mikäli se on yhtä huonosti, se hardware on yhtä paskaa kuin Wiillä, että tää menee niinku rikki oikeesti pelkäs pelaamisesta, että on niinku kuluu toi lukupää, et sille enää voi pelaa. Niin mä en aio hommaa sitä. Et ja sit siellä pitää tulla muutenkin pelejä kuin Pikmin 3, että mä aion ostaa sen. Et Pikmin on mun mielestä, tää on tosi kiva peli, mutta että ei mulla sitä ykköstäkään, että mulla on pelkästään tää 2. Ja mä en oo kiskassu tätä 100%. Mut että silti näytti tosi kivalle ja siinä tulee joku uusi Pikmin laji tai vissiin parikin. Duracell Battery. Siellä on Aarre. Nää on hauskan nimisiä nää aarteet. Näille on... Joo, en halua nyt tehdä mitään. Vois mä zoomaa. Ei, en halunnut tolleen. Joo, aivan sama. Näillä on hauskoa nimiä näillä aarteilla, kun tää niinku... No sitä nyt ihan selvästi näkee, että se on Duracell Battery, niin sitten... Niin kun se on näitten... Louie ja Olimarin mielestä en hiton iso, niin toi... Olimar on nimeä ne kaikki. Muistaakseni Olimar saa nimetä ne. Niin... Se laittaa niille niinku... Sellaisia niitten maailman mukaisia nimiä, et esimerkiksi... Tässä kun löytyy hanska, niin se on Five Man Knapsack, eli se on 5 miehen makuupussi. Tohon päälle, ukkoja. Meillä on just sopivasta. Sinne meni pussi. Ja me voitais pelata silleen, että nämä porukat on erillään, mutta nämä ekat tehtävät ainakin on vielä niin helppoja, ettei tarvitse tehdä silleen. Jossain vaiheessa ollaan tarvii jakaa tää porukka. Joo. Mutta nyt otetaan vaan nää kaikki messiin. Ja ruvetaan vaan tykittää näitä pikminejä meille lisää. En mä vielä tonne mekko, sieltä taitaa olla pahiksi. Ei me pystytä tota vielä kantamaan. Ai niin, nää haluu tän ruumiin vedä tonne. Ja ei riitä, me pitääkään uskata tää tonne. No ei meidän Bulborbit vai mitä hittoa noitten nimi nyt on, niin ne on hauskan näköisiä. Ne on noitten vihollisten nimi. Joo, me ei tehdä tällä hetkellä mitään muuta kuin odotetaan, että noin yhdet jannut on kantanut ton Bulbrrrr-kaverin tuolta. Ja täällä ei taida olla muuta, tää on... Onks tää enää pienmesta? Nyt just tosta... No joo, onhan tää nyt... Ainakin jonkun kokoinen, kun tää aukeaa lisää tätä meille. Mä mietin, että mä voisin yrittää tehdä semmosia about puolen tunnin jaksoja, tai riippuu tietysti vähän, aina mitä jaksossa tapahtuu. Kun se on vähän tapahtumakohtaista, kun täällä pääsee semmosia... Täältä löytyy semmosia dungeoneja, ja niitä kun vetää, niin sieltä löytyy aarteita, ja sit siellä on yleensä semmonen iso bossi lopussa. Niin sitten tietenkin sellainen vetää, että jo, no niin, puoli tuntia meni täyteen ja... Paitsi, että mulla on toi kone niin paska kyllä, että mä en pysty renderoimaan niin kuin tällä laadulla, millä mä oon tehnyt. Elikkä, no mulla on vähän turha ruveta selittää, että millä laadulla. Niin mä en pysty tekemään... No kyllä ne nyt sitten kantaa sen, mä katsoin, että ei ollut tarpeeksi ukkoja. Niin, en pysty tekemään silleen reippaasti yli puolen tunnin videoita tällä laadulla, kun mun koneen muisti ei riitä sen pyörittämiseen. Että mun kanssa renderoin sen koko sen. No mä sitten pelaan tätä aina sen verran, kun pelaan ja jaan tän johku about puolen niinku 20-30 minuuttia partteihin. Mä veikkaan, että se on ihan jees. Ei siinä nyt niin suurta merkitystä, kun ei tää kuitenkaan mihinkään telkkareen meidät pitää olla
openingit ja endingit ja mainoskatkot, että pitää olla just tasan tietyn mitta niinku. Kun mä nyt voin tehdä vähän sen mittasi, kun huvittaa. Ja nyt huvittaa pelata tätä. No niin, ei se patterit noin paljon paina. Joo, jätetään toi kaveri tonne. No, ei me hyödytä tällä hetkellä mitään tosta, että me jätetään toi tohon noin. Mä oon täällä pystyy vaikka... En mä haluu näin korkea, mun mielestä tää on ihan hyvä. Kun tää on vähän liian läheltä, että se ei oikein näe näin mitään fiksuu. Että tää on, et... Jo niinkun... No jos tulee semmonen monimutkaisempi kenttä, niin mä vaan sitten tohon. Mun mielestä tää on nyt ihan... Ihan mukava. Tällä mä taisin vetää viimeiskin tän läpi. Tällä kamera kuvakulmalla. Mitäs Duracell batterista kerrotaan? Courage Reactor. Ja se on 280. Elikkä joku noitten 3 vai 4 vuoden palkka. Tuli niinkun tällaisessa 15 minuutissa suurin piirtein. Ai toi nimeään. Ai niin Olimar taisi nimetä vissi jotain ruokia tai jotain muuta. Elikkä toi yritetään keksiä jotkut myyvät nimet sitten, kun ne myy niitä. Elikkä se vielä kertoi. Monta kertaa mä sanon oikeesti elikkä. Kuitenkin se kertoi, että yöllä tulee pahoja monstereita, joten meidän pitää lähteä niinku tähän maanpinnan yläpuolelle. Ja me ei näköjään enempää voitu tässä kerätäkään näitä pikmineitä. Kylläpä sitä ollaan suosittuja tänään molempien videoiden, joita on tänään tehnyt, niin aikanaan soitettu kautta tullut tekstari kautta jotain muuta. Elikkä nyt lähdettiin menee tuolta, koska sinne tulee pahoja ihmisiä, pahoja mörköjä, ei oo muuten ihmisiä. Ja tämän päivän saldo, Courage Reactori, 280. Koko paska, 280, pojat rupee nyrkkeille, joo. Ja tämän päivän saldo oli 20 pikminiä, ja yhteensä pikmin saldo näkyy tuolla alhaalla. Nousi 0-20, ja kuolleita pikminejä on 0. Hyvä. Niitä ei varmaan edes voinut tappaa mitenkään tässä alussa. Löysit ensimmäisen aarteen. Hyvää duunia. Meidän tulevaisuus riippuu ihan teistä, joten kattokaa, mitä check your treasure hoard regularly. Elikkä kurkkailepas aarekasaa usein. Selvä. Tallennetaan. Mutta. Eipä tässä oikeastaan kummempi tää eka jakso, et... Mä rupean tätä editoimaan ja laitan homman tulille, niin... Ensi jaksossa mennään takaisin tonne Valley of Reposeen. Se oli sen niminen. Ja... No mä nopeasti voisin näyttää vielä ton Treasures välilehen, elikkä tänne. Ilmestyy kaikki nämä pelin aarteet. Tällä hetkellä niitä on vain yksi täällä. Niitä voit zoomailla tälleen oudosti. Ehkä tää Olimar kertoo tästä jotain. No niin, elikkä se puhuu just siitä, että kuinka on hauska olla taas Pikminen kanssa. Ja Piklopediassa käydään vielä. Täällä näkyy näitä monstereita. Pellet Posy on noin tommoset kukat. Ja Bulborb oli näitten nimi. Näille voi tehdä nimen porkkanoit tässä. Terve vaan. Breadbug. Joo. Joo, näistä on aika paljon selitystä, mutta ei oo mitenkään ultimate tärkeetä. Mutta näin, ensi jaksossa takaisin Valley of Reposeen ja lähdetään tappamaan monsuja ja keräämään aarteet. Kyllä tää tästä lähtee, että laittakaa kommentteja tulille, että mitä tykkäsit tästä alusta ja laitanko lisää tulille. Ensi kertaan, se on morjes.